Moro ja tervetuloa uuden joulukalenteriluukun pariin. Tänään mä ajattelin tehdä teille semmosen kuvakollaasin mun päivästä. Eli mä en kuvaa itseäni yhtään, vaan mä kuvaan vaan valokuvia mun päivästä. Tietenkin tässä alussa mä puhun. Ja eiköhän vaan aloiteta. Feeling so hollow, don't you know, don't you know, I'm living in shadow, don't you know, don't you know, I fell for fool's gold, I fell for fool's gold. What did I know? What did I know? I fell for fool's gold. I fell for fool's gold. What did I know? What did I know? You a fool's gold. Käytiin tuossa just ostamaan kebappia ja syötiin vähän kebappia täällä kotona ja mä en jaksanut nyt ottaa siitä kuvia, koska mulla ei ollut tätä kameraa just siinä, niin mä nyt ajattelin videoja tän. Ja ei oo mitään mitä tälle illan päälle vielä teen, mutta katsotaan. Meillä ei oo tosiaan enää mitään suunnitelmia tälle loppuillalle, joten varmaan lopetan tän videon tähän. Ja me saatetaan kyllä ehkä vielä tehdä jotakin tänä iltana, mutta mun on pakko alkaa editoimaan tätä nyt, koska tää ei muuten kerkeä täksi päiväksi, tai menee yli 12. Joten kiitti tosi paljon, kun katsoit tämän videon jälleen kerran, ja pistä peukku pystyyn, jos tykkäsitte subaa mun kanavasta vielä subannut, ja eiköhän mennä ensi luukun parissa, eli viimeisen luukun parissa, joka tulee huomenna. Eli